Lasse Lappalainen heittää ranteella viivalta ja kiekko menee sisään. Niin nyt se ei kyllä kauaa kestä, että verkot ovat tötteröllä. Matti Järvisen aloitusvoitto Justin Danfortia vastaan. Siitä Lasse Lappalainen asettelee, ampuu ja ampuu kiekon verkon perukoille. Selle Saarinen keränne löytynyt hyväksi. 2-2 Lundell. Maali verestä. Sitten Saipa purku. Bernhard ei onnistu purkamaan. Lyytinen toimittaa maalille. Kiekko pomppii! Ja Anton Lundell! 6-2! Nyt tulee se Lundellin ensimmäinen maali tähän iltaan. Jesse Saarinen vetäisi tuosta maalin edustalta aikanaan. Kiekon Lundellin nenän edestä sisään, mutta nyt painaa Anton Lundell tämän pelin IFK:lle 6-2. Vielä siirron viereen Jarkko Immoselle, turkulainen. Luistimesta muuttaa suuntaa, poppaa Tomasikille ja Jarkko Immonen tekee perään maalin. JYP johtoasemaan 3-0. Kiekko pomppaa maali eteen pelattavaksi. Ja Jarkko Immonen on siinä, eikä hän jätä kyllä tällaista paikkaa käyttämättä. Vaan 3-0 lukemat muuttuvat taululle. Tiivistää B-pisteen ympyrää, viivassa on Nikkilä. Nikkilä levittää Lukalle, Lukka laukoo, Gatsek torjuu eteen. Lukka, Nikkilä ja Tapparalla 50 pelaajaa jäällä. Jälkilöinyt lähtevät käyntiin. Innala laukoo ja laukoo kiekon maaleen! Se on tasa viisikoin, mutta kaikki lasketaan. HPK pelaa tilanteen loppuun asti ja Jere Innala laukoo kiekon maskissa olevan Mage Gatsekin taakse. 2-0. Liigauran avausmaali on jo takana. Näin sitten seuraava paikka ja ei voi olla totta. Se on puolestaan velipoika Aku Räty, joka iskee seuraavan pussukan. Mitä täällä tapahtuu? Molemmat veljekset iskevät 2 pikamaalia. Tällä kertaa Aku Räty on vuorossa. Ja se on liigauran toinen maali, kun Räty onnistui jo Tapparaa vastaan. Jälleen terävä rannelaukaus raitin puolen hyökkääjältä. Ja Rädyn veljisten maaleilla Kärpät johtaa jo 2-0 ja nyt Mika Partanen. Partanen ohittaa hyvin Liukselan, sitten pienestä kulmasta maalin eteen. Viivalta lähtee seuraava veto ja se menee maaliin. Ja onko Julius Vähätalo, joka ohjaa viivalta lähtevän kauden kolmatta ottelua pelaavan Ville Hyvärisen laukauksen. Hyvärinen avaa tämän kauden pistetilin. Ja kyllä se on Julius Vähätalo, joka iskee Jukurit tämän illan toisella maalilla jo 2-0 johtaan. Kuskin paikalla. Miten vastaa Kärpät? Moilanen on ensimmäisenä vastaamassa! Ja Sami Moilanen livauttaa Tapparan 3-1 johtoon illan toisella maalillaan. Huudellaan Kärppien vastauksen perään. Sitä vastausta ei kuulu, koska Hakametsän yleisö huutaa sen päälle. 3-1 Sami Moilanen illan toinen maali. Liigatasolle. Ja sitten on maali! Oskari Manninen lataa ranteella viivalta ja kiekko helähtää verkon perukoille. Ja KK porskuttaa 3-0 johtoasemaan tässä ottelussa. Aloitusvoitto ja kutia tulee viivalta Oskari Manniselta. Ja bileet on pystyssä Kouvolan perjantai-illassa. KK menee pelikassia vastaan 3-0 johtoasemaan. Ja peli on 2-1. Maalin tekijänä Peter Tiivola. Todella pitkä ässien paineja Olli Vainio sekä Lukas Glock katselevat, että miten täältä pääsee pois. Ei pääse kumpikaan kuin vasta nyt, kun kiekko on verkossa. Tiivola 2-1 ässille. Siinä mentiin parin minuutin painetta Lukon puolustusalueella. Vainio saa blokattua ensimmäisen, mutta Tiivolalla pysyy kiekkoja. 3-0! Ja nyt alkaa! Nyt alkaa olla lopun alkua! Arturi Toivola pistää maalin eteen! Ja Valtteri Merelä painaa pelikanssin 3-0 johtoon! Se on Merelälle liigauran ensimmäinen maali! Viime kaudella liigadebyyttiä pelikanssissa 9 ottelua tehoilla 0+1. Ja tänään Purran 10. liigaottelussa avausmaali tilille. Pelikanss 3-0 johtoon.
Ja jälleen vasta iskusta kääntää kahdella yltä vastaan. Toivolan lätty kohdilleen ja Merellä sivaltaa. Otteluissa pelata Vilppula. Vilppula käyttää päädyssä Korpikoskella. Kiekko uudestaan Vilppulalle, sitten viivaan Larssonille. Larssonin laukaus ja irtopalat sisään Lauri Korpikoski. Tämän illan toinen maali, toinen ylivoimalla. TPS johtaa 3-1. Nopeasti jälleen hyökkäykseen Desousa, kääntää suoraviivaisesti ja nostaa rystyllä, missä on kiekko, se on maalin edessä ja nyt se on maalissa. Hirvittävä mylläkkä Sportilla tuolla maali edessä ja Niko Kuiri nostaa sen siitä tarjottimelta maalin kattoon ja Sport jälleen tässä kamppailussa johtoon. Desousa, hyvää röyhkeä. Nousu maalille ja nosto rystyllä päin Kiviahoa ja kiekko on pelattavissa pitkään. Tässä se vielä nähdään. Suomi ja Maalahti, Ilveksen kvartetti ja Tapparalta tilannetta hoitelemaan. Siitä Eemeli Suomi keskeltä ja nostaa komean osuman takaa yläkulmaan. Kapteeni käskee. Eemeli Suomi jatkaa mieletöntä tahtiaan. 13 edelliseen peliin 13 maali. Voiko johtaa kapteeni joukkojaan paremmin? Ja Ilves johtaa tätä peliä 1-0. Kaksonen jatkaa maali taakse Löfmanille. Löfman irrottautuu paineesta vasta miehestä. Nyt on Kaksosen paikka ja siellä on! 2-0! Kisapuistossa käynnistyy ja miltei standing ovationin alku. Elmeri Kaksonen siirtää Saipara 2-0 johtoon, kun Ford eteenpäin Koivistolle. Koivisto pyrkii maalille ja ujuttaa kiekon sisään. Toni Koiviston yhden käden rysty yllättää Sami Aittokallion. Minuuttia, sekuntia aikaa kelloon toista erää, kun Lukko ottaa 3-0 komennon tulostaululla. Se on Toni Koivistolle tämän kauden toinen maali.